Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille. I am Tuija Robbins and we warmly welcome you all into our today's meditation, which is about triangle work. Olen Tuija Robbins ja toivotamme teidät kaikki tervetulleeksi tämän aamun mietiskelyyn, joka koskettelee kolmiotyöskentelyä. First we will listen few words from Master D.K. from the Discipleship in the New Age from the second volume. Ja ensin kuulemme muutamia asioita mestari D.K.:n taholta kirjasta Oppilusuudella ajalla toisesta osasta. The call to world salvage has gone out, and today disciples are assembling all over the world. It is not an assembling upon the physical plane, but a profound subjective happening. Kutsu maailman pelastamiseen on käynyt ja tänään oppilaat ovat kokoontumassa kaikkialla maailmassa. Se ei ole kokoontuminen fyysisellä tasolla, vaan syvällinen subjektiivinen tapahtuma. Each of the masters is sending out the call, and many probationary disciples, even though placed upon the furthest point in the periphery of the master's influence, are responding with eagerness. Their motives are normally mixed, and their response is frequently galvanized by a desire for personality progress and aggrandizement. Jokainen mestari lähettää kutsun, ja monet kokelaat, vaikka ollen mestarin vaikutuksen kauemmaisessa periferiassa, vastaavat innolla. Heidän motiivinsa ovat usein monenkirjavat ja heidän vastaamisensa usein henkilökohtaisen kasvun ja korotuksen halun innoittama. They are at this particular time greatly complicating the call to service. But their distortion are bringing about the fulfillment of the New Testament prophecy that at the time of the end there will be much distortion of the truth concerning the spread of the Christ consciousness and the return of the Christ or the second coming. He ovat juuri tänä aikana suuresti vaikeuttamassa kutsun palvelmiseen, mutta heidän vääristyneisyytensä toteuttaa Uuden testamentin profetian, että lopun aikana tulee olemaan paljon totuuden vääristelyä liittyen kristustietoisuuden leviämiseen ja Kristuksen paluuseen eli toiseen tulemiseen. This is somehow even humorous to think that how the disciples who really want to and aspirants who really want his coming, and because their ignorance we will just stop the understanding. But one thing is absolutely what we can do and what will help the second coming is the triangle work. On jollakin lailla melkeinpä humoristista ajatella, että oppilaat ja aspirantit estävät Kristustietoisuuden leviämistä ja hänen paluunsa tuloa tai ovat sotkemassa sitä. Mutta yksi asia, minkä me voimme tehdä, on tämä kolmiotyö. We really warmly support all of you to continue making your triangles, and this all is based upon that when the soul is functioning upon the physical plane, the etheric form has to change to triangular. Toivotamme ja kannustamme kaikkia teitä lämpöisesti jatkamaan kolmiotyötä ja rakentamaan uusia kolmioita, sillä se on se, joka muuntaa eterisen neliömäisen muodon kolmiomaiseksi, joka ilmaisee silloin sielun läheisyyttä fyysisellä tasolla. So we will start our work again, and we start with just briefly breathing in your own rhythm, white light. Ja aloitamme työn aloittamalla hengittämällä valkoista valoa omassa rytmissä muutaman kerran.
and also inaudibly sound Om 3 times. Ja lausu samalla äänettömästi Om 3 kertaa. And let us now have alignment. Ja virittäytykäämme nyt. This is what DK asks to do every morning before the group meditation. Closing eyes and linking up with the soul and with Master DK, our friend. And thus we will create a triangle of light between the soul, the head center, and with Master DK. Mestari DK pyytää joka aamu tekemään tämän virittäytymisen ennen ryhmämietiskelyä, joten linkkiydyn nyt silmät kiinni omaan sieluusi ja Mestari DK:hon. Luomme näin valon kolmion sielumme, pääkeskuksemme ja Mestari DK:n kanssa. Fix and hold this triangle firmly in your consciousness through the power of the creative imagination. Kiinnitä ja pidä tämä kolmio vakana tietoisuudessasi luovan mielikuvituksen voimalla. And now see it as a solid triangle of light and not just an outline. Näe se nyt täysinäisenä valon kolmiona, eikä vain ääriviivoina. Visualize the base of the triangle on the mental plane, where Master DK works and where dwells and works also your soul. Visualisoi kolmion kanta mentaalitasolle, jossa Mestari DK työskentelee ja jossa sielusi asuu ja tekee työtä. And now see also the point or the apex touching the top of your head. Ja näe nyt kolmion alempi piste eli kolmion kärki koskettaen päälakeasi. And now see pouring down via the triangle a stream of light, golden in color and not white. It's more light orange than white. Sen jälkeen näe kolmion kautta laskeutuvan valon virtaus, väriltään kultainen, ei valkoinen, enemmänkin vaalean oranssin värinen kuin valkoinen. See it flooding your whole body. Näe sen täyttävän koko kehosi.
When you have visualized this as perfectly as possible, then rest back in that light and bathe in it as you would bathe in the waters of the sea. Kun olet visualisoinut tämän niin täydellisesti kuin mahdollista, lepäät tässä valossa niin kuin kylpisit meren vesissä. See it permeating every part of your physical equipment. Näe sen läpäisevän fyysisen käyttövälineesi jokaisen osan. Let it do its work without your having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta, mitä pitäisi saavuttaa. The rest of the activity is in my hands and you can safely leave it to me. Loppuosa toiminnasta on minun käsissäni ja voit turvallisesti jättää sen minulle. This exercise will aid you in handling your life problem and your service. Ja tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämän ongelmaasi ja palvelemistasi. The blessing of your co-disciples is upon you and yours on them. Kanssaoppilaittesi siunaus lepää ylläsi ja sinun heidän yllään. Now we have reached a poised stage. Olemme nyt saavuttaneet tyyneyden tilan. Holding the consciousness steadily in the mind and not in the head. Ylläpidämme tietoisuuden vakaasti mielessämme emmekä päässämme. Contact the spiritual triplicity, which is that which hovers over the square and radiates the energy of light into this waiting field of active thought. Ota kontakti henkiseen kolminaisuuteesi, joka on tuo, joka leijailee neljän yläpuolella ja säteilee valon energiaa aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään. And the square is of course our personality. Ja neliö on tietysti persoonallisuutemme.
And now focus on your own triangle and triangles. Keskittäydy nyt omaan ja omiin kolmioihisi. Start with the premise that energy follows thought. Aloita perustelulla, että energia seuraa ajatusta. Call now upon your triangle group members by name with love. Kutsu nyt rakkaudella nimeltä kolmioryhmän jäseniäsi. And we keep 3 minutes silence to sound the names silently or aloud. Pidämme 3 minuutin hiljaisuuden lausuaksemme nimet joko hiljaisuudessa tai ääneen. Visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle and triangles. Visualisoi rakkauden ja hyvän tahdon virta kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä. Feel the energy and how it changes the square-like etheric field. Tunne tämä energia ja tiedosta, kuinka se muuttaa neliömäistä eetterikenttää.
Visualize now the flow of spiritual light passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi nyt henkisen valon virta kolmiosi tai kolmiuttesi jäsenten välillä. Recognize this light, spiritual light. Oivalla tämä henkinen valo. Recognize the nature of illumination and how it brings light into the square-like etheric field. Huomioi tämä valaistumisen tila ja kuinka se tuo valoa neliömäiseen eetterikenttään. Envision how your triangle or triangles every time when you do the meditation become etherically more living when you contact with your triangle members. Näe kuinka kolmiosi tulevat joka kerta eteerisesti elävämmäksi, kun otat yhteyden kolmion jäseniisi. And now link your triangle and triangles to the global network of golden triangles. Yhdistä nyt mielessäsi kolmiosi kultaisten kolmioiden globaaliseen verkostoon. Realize that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioi, että kolmioiden verkosto on suuren shambhallisen kolmion, kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. Be aware of this vertical alignment ja ole tietoinen tästä vertikaalisesta virittäytymisestä. This living structure behind the triangle work. Ja tästä elävästä rakenteesta kolmiotyöskentelyn takana. Know that in times of emergency within humanity or upon the planet Earth, the Buddhas of activity can energize the triangle's network for protective purposes. Oivallamme ja tiedämme, että hätätilan vallitessa ihmiskunnassa tai planeetallamme
Aktiivisuuden buddhat voivat energisoida kolmioiden verkostoa suojelutarkoituksessa. Ponder on what this fact means for yourself and for your triangle work. Pohdiskele, mitä tämä tosiasia tarkoittaa itsellesi ja sinun kolmiotyöskentelyssäsi. Attempt to recognize this living connection with your triangle and triangles, with the network of global triangles, and with the 3 Buddhas of activity in Shambhala. Pyri tunnistamaan tämä elävä yhteys kolmiosi ja kolmiottesi, globaalisen kolmioiden verkoston ja Shambhalan 3 aktiivisuuden Buddhan kanssa. The triangle work belongs to the new coming science of invocation. Kolmiotyöskentely kuuluu tulevaisuuden tieteeseen, kutsun tieteeseen. Let your spiritual invocation to be heard on high. Anna henkinen kutsusi kuulua korkeuksissa. The world needs help. Maailma tarvitsee apua. Humanity really needs guidance and help. Ihmiskunta todella tarvitsee ohjausta ja apua. Let us now meditate, visualize and sound the great invocation. Mietiskelkäämme, visualisoikaamme ja lausukaamme nyt suuri invokaatio.
See the global network of golden triangles covering the entire planet. Näe kultaisten kolmioiden globaali verkosto, joka kattaa koko planeetan. Endeavor to realize the factual nature of this great living spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämän todellisen suuren elävän henkisen organismin luonto. It constantly substands and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a growing, vital reality of such life and potency that it can break through or break up all limiting outer cleavages, and by the very force of its interior life, eventually externalize itself. Näe se kasvavana, vitaalisena tosiasiana, sellaisena elämänä ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmentymään ulkoiselle tasolle. Visualize at least 100,000 living triangles functioning within the square-like etheric body of Earth, transmuting it into triangular. Visualisoi ainakin 100,000 elävää kolmiota toimien maaplaneetan nelimäisessä eetterikehossa, muuntaen sitä kolminaiseksi. Attempt to see Earth as a sacred planet and humanity redeemed. Pyri näkemään maa pyhänä planeettana ja ihmiskunta vapautettuna. And let us sound the sacred word Om 3 times. Lausukaamme nyt pyhä sana Om 3 kertaa. Let us sustain the circulation of love and light flowing through your triangle, our triangle and triangles throughout the day. Ylläpitäkäämme rakkauden ja valon virtausta kolmioittemme kautta koko päivän. Dearest friends, thank you for your participation and for your presence. Kiitämme jälleen kerran läsnäolostanne ja osallistumisestanne. Now we will wish you a wonderful day or beautiful night and namaste from Finland. Toivotamme teille kaikille oikein hyvää päivää. Namaste täältä. Tomorrow we will continue at the same time. Huomenna jatkamme samaan aikaan
with the reappearance of the Christ meditation. Kristuksen jälleen tulemisen valmistamisen mietiskelyllä. Thank you very much and namaste. Kiitos oikein paljon ja namaste. The